Moi rakkaat seuraajat. Elikäs, me ollaan ja ennen kuin aloitetaan vastaan kommentteihin, teihin ei siis vastaan. Ei niin. Elikäs, milloin on uusi video? Nyt on uusi video. Se vaan, voitteko tulla Hämeenlinnaan? Kyllä voidaan. Ootte kauniita. Voitteko tulla Tamppereelle pilkkaa? No. Voidaan. Katsotaan. Niin, katsotaan. Mä luulin jo, että lopettaisitte. Me ollaan lopettamassa. Ei. Sitten oli lisää kommentteja. Ja siihen syynä, miksei oo tullut videota, kuvaaja oli kipeänä. Ja yksi Pahasti. syy, että meillä on ollut koulua. Joo. Oliko se täällä jossain? Voitteko tehdä Halloween spessu? Joo. No, On kiva idea. Meillä on pari videoideaa, mutta Joo. me ei kerrota sitä teille vielä. Niin, ne sit tulee jossain vaiheessa. Sitten Leila ja Aada, milloin on teidän synttärit? Tänään on mun synttärit, eli 1. marraskuuta. Ja mun synttärit on helmikuun 25. päivä. Joo, ei ole enää muita. Mä voin vielä tsekata, onko. Tää varmaan varmistaa. Eikös. Älkää vellittäkö sit taustaäänistä. Tässä on hyvä intro, kiitos. Kuvaaja teki sen. Ja voitteko tehdä kerran? Niin, kyllä me voidaan jossain vaiheessa, jos pystytään. Joo. Ja oliko tässä? Milloin on uusi video? Se oli 2 kuukautta sitten. Niin, nyt Leela on kaunis. Kiitos Leela. Ja Aarassempi paita. Kiitos. Mutta Se oli 1-2 kuukautta sitten. niin, voitte laittaa kommentteja. Ja voitte please laittakaa uusia videoehdotuksia, koska meidän päät on vähän tyhjiä videoista. Meillä ei oo niinku mitään täällä. Niin, ideoina. Meillä on vaan niinku kouluhommat täällä. Täällä. Niin. Että teillä on sellainen. Jos te ette keksi, ei haittaa. Kehitetään parhaamme. Joo. Niin. Ja nähdään sitten Joo. 8. Joo, me mennään syömään ja sitten syömisen jälkeen mennään makuihin. Sieltä otetaan jälkibanaani, kuvanikettu. Oliko siellä vielä pyyhmaineen? Oliko? Joo. Joo. Niin sitten tavataan kaikki. Ja yrittäkää tunnistaa, missä me ollaan. Vaikka me ei itsekään tiedetä. Ei niin, mä olen just jotain paikassa. Niin. Me varmaan kysytään, että haittaako jos me otetaan videoa. Joo. Ne on kuitenkin somessa niin ei varmaan haittaa. Niin. No mutta nähdään sit siellä. Moi! Joo, moikka! Moi! Nyt ollaan Kaiperilla. Nyt me ollaan perillä ja nyt me mennään Ulos. ovesta. Joo, tähän kohta. Nyt mennään ravintolaan. Joo, äiti on sit tässä. Joo. Pitsäk. Lähdään sitten kun mä ollaan alla. Joo. Moi! Me siis syödään. Joo. Tää näyttää vähän se... Tää siis näyttää vähän sekaiselta, koska joo. Joo. Toi räjähti. Liếc mày đi. Đây là liếc nó mày đi. Daniel! Daniel! Täällä on ihmisiä. Ai! Joo. Đây là liếc đấy. Daniel! Đây là.
Moi! Tässä on mun jälkkäri. Aada! เอาแม่พิมพ์จะ Happy Birthday Leila. Tää on sorbetsia. Vaniljaa. Tässä on, joo. พิมพ์จะแม่พิมพ์จะ Happy Birthday แม่พิมพ์ รอแป๊บนึงเมื่อกี้เขาโทรมาแม่ไม่ได้ยิน Elikät me ollaan täällä. Joo. Hetki. Mikä muovaili? Se on tuolla. Mä muovailin sellaisen... Ota. Tällaisen polettilasion, mikä on sellaisella veden vedessä. Joo. Joo. Nyt tavataan hää ja sen jälkeen kuparikettu ja sillä. Mut joo. Nähdään sitten joskus. Vähän myöhemmin. Kuvaa ja pystytkö sä laittaa... Jos mä ottaa kuvia, niin ne varmaan tulee siihen videoon vai mitä? Joo. Moikka! Moikka! Ensin pienet sitten. Eli kas minä ostin. Jos tykkäätte My Melodista talteella. Mä halusin kuuhamiin, mutta Minä ostin korvikset. tämä on söpö. Ota. Korvikset. Ja tollaset. Joo. Minä ostin tämmöisen myös. Ei, tai no mä sain sen semmosesta arvosta, tää maksoi 4 €. Eikö sepä? Ja mä sain tän kanssa sieltä yhdestä. Miten mulla on tällainen ihana. Oho, onks tää väärinpäin? Siis tällainen sieni, mikä on söpö. Se on pehmeä. Kun mä näin tän, niin että mä oon sillä toi on söpö, mä vaan ostin sen. Mut joo. Siinä oli Laittakaa kommenttia, jos te osaatte virkata tällaisia pehmeitä. ihania. Niin. Ja laittakaa meidän DM, jos haluatte tehdä yhteistyötä meidän kanssa. Laittakaa Instaan DM, seuratkaa meitä YouTubessa, TikTokissa